No se on personal trainer Arttu Pakkanen, moi. Ja katsotaan tässä videossa näiden rullien ja pallojen hyötyä vähän venyttelyssä. Ja kehonhuollossa yleensäkin. Eli kehohan kannattaa huoltaa, sillä nesteet kiertää kehossa paremmin, palaudutaan nopeammin arjesta sekä harjoituksista. Ja lisäksi vältetään niitä turhit loukkaantumiset esim. Olkapääkonkireenä, niin se on todella altis vammoille koko konnin kiristyneen. Aina ei tosiaankaan venyttelyllä saada sitä lihasta avautumaan. Sillä siellä on ne vaskeat sidekudokset kiinni tiimautuneena toisiinsa. Silloin tarvitaan sinne, pitäisi saada ne revittyä, pikkuhiljaa hinkattua. Nyt ne auki. Eikä pitäisi saada ne auki sieltä. Ja sitten lisäksi neste kulkemaan siellä kehossa. Hyvin. Tämä toimii parhaiten, että otetaan rulla ja sillä rullataan. Ja sitten paras hyöty saadaan sen silleen, kun nythän me ollaan saatu sitä auki. Lihas pääsee venyttää pitemmälle sitä sun raajaa. Joten saadaan venyttelystä kaikkein parhaat hyöty, kun ensin rullataan. Liikerata vähän paranee, sitten saadaan vielä lisää parannettua, kun venytetään, sitten päästään pitemmälle venyttää sit lihasta. Näin ollen liikelaajuus paranee paljon enemmän. Elikkä tosiaan tämä on hyvä apuväline siihen. Ja hierojan tietenkin kannattaisi myös käydä, mutta monella ei ole innostusta siihen tai varaa käydä tarpeeksi usein, joten nämä on hyviä apuvälineitä. Katsotaan sitten pikaisesti, mihin näitä voi käyttää. Ehkä aloittelijarulla, pikkuset rystyrät ja isompi rulla vähän kokeneemmalla. Niillä kannattaa niitä isoja alueita rullata, pohkeet, jalat esim. Mihin pääsee hyvin. Sitten meillä on pieni pallo ja iso pallo. Pienellä pallolla kohdistetaan se käsiteltävää paikkaa johonkin. Ja sitten tuonne niskaa, selkää, lapaluun alueen taakse, niin pieniin lihaksiin. Täällä päästään hyvin sinne. Sitten meillä on olemassa vähän isompi pallo. Täällä taas kohdistetaan. Täällä pääsee sinne tosi hyvin tänne lonkan koukistaan alueelle, mihin ei hirveän helposti muilla pääse. Elikkä tämmösiä. Elikkä muista meillä käyttää sekä venyttelyliikettä että rullausta, niin saat kaiken parhaan hyödyn. Ja voit ottaa näitä tosiaan matkalla mukaan. Jos kiinnostuisi tästä ja tästä olisi just hyötyä, ylhän linkki mun nettisivuille. Voit varaa siitä ajan ilmaiseen toiminnalliseen alkukartoituskonsultaatioon, jossa katsotaan näitä juttuja, mitä sun kannattaisi sun keholle tehdä. Se ei tosiaan maksa mitään eikä sitoudu mihinkään. Toivottavasti nähdään siellä. Ei muuta kuin seuraava kerta. Se on morjesta.